Jan Vapaavuori, Alexander Stubb äsken kehui kovasti talouspoliittista osaamistasi ja energiapoliittista osaamistasi ja haluaa, että jatkat elinkeinoministerinä. Miltä tämä elinkeinoministerin pesti on tuntunut ja nyt jatkossakin? Kyllä, se on tämän valtakunnan ehdottomasti mielenkiintoisimpia hommia, että kaikki tietää, että pyri sille paikalle, mihin Alex nyt valittiin, mutta että pidän tätä toiseksi mielenkiintoisimpana paikkana. Että olen hyvin tyytyväinen ja kiitollinen tästä Alexin valinnasta. Eli elinkeinoministeri on ehdottomasti se ministeri, jolla koet olevasi omalla tontilla? Mä koen, että mikään kansakunta ei ole vaarastunut muuta kuin työtä tekemällä ja yrittämällä. Ja itse asiassa koko meidän hyvinvointimme viime kädessä perustuu siihen, että elinkeinoelämä pärjää. Tällä hetkellä se ei pärjää kovin hyvin ja sen takia ollaan erittäin haasteellisessa tilanteessa. Ei minun mielestäni voi tärkeämpien asioiden kanssa olla tekemisissä, eikä myöskään haasteellisimpina aikoina. Että kyllä tämä on monella tavalla toiveiden täyttymys. Mitkä ovat ne tärkeimmät haasteet vielä loppuvaalikaudella elinkeinoministeriön tontilla? Tärkein haaste on saada uutta kasvua aikaiseksi, saada uutta vientiä aikaiseksi, saada kasvavia yrityksiä, saada yrityksiä, jotka kehittävät uusia tuotteita. Toisaalta sitten energiapolitiikan puolella on isoja haasteita. Esimerkiksi koko EUn 2030 regiimi tullaan päättämään tämän syksyn aikana. Meillä on ydinvoimapäätöksiä edessä, meillä on LNG-terminaalikysymyksiä. Kyllä elinkeinoministeriössä riittää aina isoja asioita. Tuossa äsken viittasit lyhyesti tähän puheenjohtajakisaan kuitenkin, että tämä elinkeinoministerin pesti oli se toiseksi mielenkiintoinen, niin millä mielin nyt ajattelet vielä tätä puheenjohtajakisaa taaksepäin? Oliko se iso pettymys? Totta kai se pettymys oli, mutta että elämässä on välillä pettymyksiä ja välillä sitä taas ei ja niiden kanssa pitää oppia elämään ja mä oon tämmöinen maanläheinen ihminen, joka putoaa aina jaloilleen ja hyvillä mieli eteenpäin. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.